Tervetuloa jälleen kerran Digimon World Redigitaisin pariin. Eiköhän jatketa tätä meidän touhuamme. Kokeillaan tätä. Onko tämä ok? Kyllä. Okei, katotaas. Täällä oli muistaakseni Herkuleskapteerimon. Kyllä, se täällä on. Minä olen voittanut niin paljon viime aikoina, että joo, kyllähän se on jännä, joo. Herkuleskapteerimon! Terve! Ole hiljaa! Hyvä on, minä olen hiljaa. Okei, sä haluaisit tehdä ton ekaan, no hyvä on. Lö, anna mennä. Lyö sitä! Lyö sitä tajut kankalle! Tää on vaikeampi kuin Dark Dragon, mä en tiedä miksi, mut se vaan on. Tää on todella, tätä me ei ehkä voiteta. Tyyniatte. On Atte hyvin tyyni. Oi, niinku tää on ihan sakeli nopea tekee kaikkea. Joo, tää on, tätä me ei voida voittaa. Tätä me ei voi, joo! Se siis se vaan hyökkää. Hyökkää. Apua, en mä tulla. Oho, ei se mennyt. Eikö meni se stunnaks? Olipa pieni toi alue. Saakeli. Ihan saakeli pieni. Ei me voida voittaa tätä. Joo, tätä ei kyllä. Minä olen Herkuleskapteerimon. Saakeli, turpaan tuli, että tukka lähti. Joo. Ai. joo, kyllähän näin tämä on tämä asia. Lytsemmon FM. Farudanumaudu. Kokeillaas miten pärjätään sitä vastaan. Sinä olet se, joka silloin kiintoisa. Nyt minä aion laittaa sinut maksamaan teoistasi. Vai niin? Saat itse maksaa siitä, että sinä olet täällä, sakeli. Tämä on Royali vastaan Demon Lord. Ole hiljaa sinä, sinä et ole Royali. Minä olen Demon Lordi, mutta sinä et ole, sinä olet pelkkä tommoinen. En oo sanonutkaan, että minä olen Demon Lordi. Aja. Lyö sitä, taju takalle. Hyvä. Sitten vähän Holy Sunshine. Mitä? Lyöksä oikeesti noin nopeet? Hakka koko ajan sitä. Sä löit sitä varmasti 2 kertaa äsken putkeen, etkö lyönyt? Vai näinkö mä väärin? Mä taisin nähdä väärin. Hattara. Jätkä aika voimakas. Melko voimakas Lucemon. Lyö lisää! Anna mennä! Jaa, mä taisin nähdä harhoja. Sumutoosi! Isuo. Oi. Ai, tulee turpaa kyllä pahasti. Tässä on huonot tavarat. Tai huonommat tavarat. Me saamme turpaa täältä! Oh shit. Jos tää on niin... Hei, teetkö sinä sen lopetusliikkeen? Voisitko tehdä sen? Sä kuolet ihan justina! Mä en voi... Ei voi olla ees totta. Siis mikä vitsi tätä vaivaa? Mitä vitsiä? Se oli siinä. Lopetusliike. Painoin sitä. Tee lopetusliike. Ei, minä en tee sitä. Seppo. Minä todellakin luulin, että olet parempi, mutta ei. Haha, mikä surkea kaveri on. Aivan surkea. Ite oot surkea. Haista paska. Black War Greymon. Okei, tämähän meidän pitikin haastaa. Silloin. Nyt tää on kyllä varmaan aika mahdoton kuitenkin, mutta ei se haittaa. Minun taistelu, spirittini, vai sinun Digimonin? Katsotaan kumpi voittaa! Minä en häviä sinulle, Black Walk Raymond! Saat turpaa! Hiljaa! Ette voi voittaa minua, minä olen Black Walk Raymond! No miten se vaikuttaa yhtään mihinkään? Minäkin voi yhtä lailla sanoa, että ette voi voittaa minua, kun minä olen Gallantmon. Ole hiljaa!
Se hakkaa meitä, me hakataan sitä. Se hakkaa vaan meitä vähän lujempaa ja tai kovempaa ja nopeampaa kaikkia. Tämä Sakelin kallatmo on sille, että minä en halua lyyä. Väkivaltaa väärin. Olia siellä! Anteeks. Jos me saatais sitä tajut kankaalle, niin olisi oikein hyvä homma, eikö oiko olisikin? Kyllä. Nyt tulee turpa. Tehdäpäs vähän vahvistusta. Teetkö sä sen? No niin, hyvä. Nyt teet Holy Sunshine. Ja kams teet sen sitten. Minä en sinua enempää käskytä tuosta asiasta. Sumutoosi. Okei. Okei, säästetään tavaroita. Jos. Holy Sunshine, tee se! Sä pystyt siihen. Hyvä. Kohta kaadutaan, mutta ei se haittaa. Siihen minä tähtäänkin. Aion heittää nimittäin tämän. Jaa, juoksit sitten siihen pahki. Hienoa. Yes! Royal Saber! Yes! Voitettiin saakeli vielä. Jos. Yeah! Ehkä minä odotin, että joku voisi hakata minut. Hyvä on, se on päätetty. Tästä lähtien minä työskentelen kaupungille. Yes. Minä uskon, että Sakelin varastotila tarvitsee jotain pitäjiä. Siellä on kyllä aika paljon jo työntekijöitä ja minusta tuntuu, että sä oot liian mahtava digimo sinne, mutta miten vaan? Minä yritän. Joo, moro. No joo, saakas se työskennellä missä se haluaa. Yes. Yes, ansien karua. Kaikenlaisia kortteja, kiitos. Kiitoksia oikein kovasti. Hienoa, voitettiinpas joku. Mutta se ei vielä päätty siihen. Katsotaan mitä muita täällä oli. Dragon Warrior, Wargreymon. Joo, mä tiesin. Mä arvasin, että tää Dragon Warrior on Wargreymon. Kokeillaanpas, pärjääntäkö me normi Wargreymonia vastaan. Kyllä. Hei, sinä siinä! Tiedätkö sinä yhtään rohkeudesta mitään? Katsotaan mitä... mihin sinä pystyt taistelussa! Hyvä on, minä lupaan näyttää sinulle mihin minä pystyn. Tästä saat itse. Tuleeko tästäkin lyöntikilpailu? Hakka. Oh shit, tästä ei tule lyöntikilpailu, tästä tulee turpaasantikilpailu. Jätkällä on kaikenlaisia tekniikoita. Me saadaan turpaa siis näin ollen. Hei! Enkö mä käskenyt sun tehdä tää? Okei, sillä on uber iskuja, mutta ehkä se ei ehdi tehdä niitä. Toi tekniikka on hyvin tutun näköinen. Se on Digimon World 1:stä vähän muunneltu versio, kyllä. Näyttää ainakin hyvin tutulta, kun muuttuu vihreäksi toi sakele jutska. Tulee ihan tämä... oliko siellä Tekkamon vai Giromon? Giromon tulee ihan mieleen tuosta tekniikasta, kyllä. Tai sit se oli Tekkamon, en muista. Oh shit. Tätä ei ollakaan kovin paljon tässä pelissä nähty. Digimon World 1:ssä tämä oli hyvin tuttu tilanne, että olemme tällaisessa muodossa. Tässä pelissä mä en oo hirveesti nähnyt tätä outoa muotoa. Olipas sekin nyt nähtyä sitten. Anteeksi, mutta menee tää taistelu ihan pilalle siitä, kun mä ihailen vain tuon Wargreymonin iskuja. Lyö! Älä anna sen tehdä niitä iskuja. Jos me saadaan tää tehdä. Please, tee se, please! Yes! Onnistuuko? Royal Saber! Yes! Okei. Okay. Kyllä me oltais sen Lusemonkin voitu silloin voittaa, mutta sä ei vaan suostunut tekee tuota. Olette voimakas. Sinun rohkeutosi on todellista diiliä. Wargreymon kortti, yeah. Hienoa. Täydellistä. Ja se ei päädy vielä siihen. Meillähän oli se Victory Greymon myös täällä. Kaikkein vahvin tähän mennessä on Hercules Capterimon, mikä... No, kaipa sinä joku logiikkansa. Mutta katsotaan, kuinka voimakas tämä on. Onko tämä ok? Kyllä se vaan mahtavi olla. No vaan, on näin matkaan. No niin, Victory Greymon. Siinähän te olette! Kesti kyllä melko se kauan. Joo, anteeksi, mä en oikein uskaltanut sua haastaa ekan.
Joo, mutta joo, onneksi et kuitenkaan juosu karkuun. Nyt katsotaan, kumpi on voittaja todellinen. Hyvä on, Victor Greymon, hyvä on. Tästä saat. Hiljaa! Näytä minulle, Victor Greymon, mihin sinusta on aisaakeli. Eikö hakkas? Okei, katsotaas tuo. Mitä sä teet? Ahaha, idiotti! Laita toi Warcry vaikka. Ei hyvänen aika. Gallant, no sä pilasit tää jutu. Koska sä ilmeisesti pelkäät sitä, niin meidän kannattaa tehdä Holy Sunshinea. Holy Sunshinea, idiotti! Taisoku! Holy Sunshine! Joo, minä kävelen täällä miekkaolalla, niin tämä on liian helppo taistelu, minä tarvitsee edes yrittää, hahaha. Jos. Okei. Okei. Nyt käyt lyömässä sitä. Ai, sä et käy lyömässä sitä. Ei se haittaa. Ei se oo pakko lyödä sitä. Mitä järkeä siinä on? Saadaanko me kohta lopetusliike? Se olisi aika mukavaa. Jes, nyt se tulee. Jes! No mitä mä voin feilata tuo? Ei! Jes, onneksi voitettiin silti. Se olisi ollut minun vika. Olisi voinut myöntää suoraan, että jos me oltais toi hävitty, se olisi ollut mun vika. Mutta me voitettiin. Olette melko hyvä, etteko olekin. Joo, nyt ei oo enää tylsää. Marsmon kortti, jes. Aletaan siellä uudestaan. Päästääks me nyt promotion match? Ei me vissiin vielä päästä. Katotaas. VIP-test. Noniin, päästään. Katotaan, mikä tää on. Onko tämä ok? Kyllä. Okei, onnea matkaan. Andromon! Ja oletteko valmiit ottamaan VIP-testin? Mm. Sinä, Andromon, sinä pilasit silloin täydellisen muodostelman, kun olimme Megalogromon taistelua. Olen hyvin pahoillani. Se oli pakko tehdä. Katso, minä osaan tehdä yhä sähköpalloja, osaatko sinä? Ai sä et osaa edes tapella enää. Saakeli! Piu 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 piu. Joo. No onneks toi on aika surkea toi Andromon, täytyy myöntää. Pakkohan se on myöntää. Paitsi eikö niin aivan joo, kun se on kesyttäjä, niin se varmaan heittelee sille sit tavaroita. Olenko väärässä vai oikeassa? Eli tämä voi olla hyvin vaikea taistelu sen vuoksi. Itse asiassa me ollaan, jos on mahdollista, niin me ollaan jo häviöllä. Lönny sitä vähän! Anna mennä! No ei hyvänen aika! Nyt sitten Holy Sunshinea. Kauas nyt siitä! Okei, tälleen me voidaan voittaa. No ehkä me ei voida voittaa. No osaahan se tehdä muutakin kuin tuota. Mikä on huono juttu tietenkin. Nyt se tekee kokeen. No niin jo. Selvä homma! Käppä vähän lyömässä sit. Ei sit. Minä en halua lyödä! Lyöminen on väärin. Oh shit, se sai lopetusliikkeen. Me ei vielä saatu. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Nyt se... Okei, ei... Me ensin, tee se. Ei saakeli sekin, nonni. Sun vuoro, tee se. Yes. No veri pieni, miten minä pieleen menen koko? Juh, onneksi voitettiin silti. Kiitos Seppo. Ei joo, justiinsa, okei, tää on vaikee. Me ei voida voittaa tätä. Ei, hyvänen aika. Lyö sitä, lyö, persikko. Saakeli, olisit lyönyt sitä, se olisi ehtinyt heittää tavaraa ja... Joo, okei, turpaan tuli. Oli nokkela pieni mies. Joo, anteeksi, sinä et oo täydellinen ihminen. Okei, nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Tässä kävi nyt vähän kalpaten, mutta joo, kiitos kun katsoit ja moi moi! Hyvästi!